olen lyhyt. Katso tätä videota syystä. Alitajuntasi toi sinut tänne, koska se tietää, että on muutoksen aika. Ei väliä, haluatko päästä eroon peloista, parantaa suhteita, menestyä bisneksessä, parantua tai saavuttaa mahdottoman. Voin auttaa, koska kävin läpi kaiken tämän itse. Olen Sergei Zemljakov, kohtaloiden arkkitehti ja elämänmuutoksen mestari. Työkaluni ovat hypnoterapia, NLP, regressio ja uusi saksalainen lääketiede. Niillä voin ohjelmoida todellisuutesi uudelleen. Pelot, sairaudet ja epäonnistumiset ovat vain vikoja alitajunnassasi. Osaan korjata ne. Tarvitsen vain haluasi ja luottamustasi. Oletko valmis muuttamaan elämääsi? Tilaa kanavani linkistä ja varaa ilmainen konsultaatio sivullani nyt. Tee se. Ensimmäinen askel kohti uutta minääsi.